Abraham ja filistealaiset. 2049 AM. Abrahamin 100. vuosi. Ja siihen aikaan Abraham matkusti Mamren tasangolta. Ja hän meni filistealaisten maahan ja hän asui Gerarissa. Se oli Abrahamin Kanaanin maassa olemisen 25. vuosi ja 100. Abrahamin elämän vuosi, että hän saapui Gerariin filistealaisten maahan. Ja kun hän astui maahan, hän sanoi Sarahille, hänen vaimolleen, sano, että sinä olet minun siskoni. Kenelle tahansa, kuka kysyy sinulta, jotta me välttyisimme maan asukkaiden pahuuden. Ja kun Abraham asui filistealaisten maassa, Abimelekin palvelijat filistealaisten kuninkaan näki, että Sara oli äärimmäisen kaunis, niin he kysyivät Abrahamilta hänestä. Ja hän sanoi, hän on minun siskoni. Ja Abimelekin palvelijat tulivat ja ylistivät Sarahia kuninkaalle sanoen, mies Kanaanin maasta on tullut asumaan maassa. Ja hänellä on sisko, joka on erittäin nätti. Ja Abimelek kuuli palvelijoidensa sanat, jotka ylistivät Sarahia hänelle. Ja Abimelek lähetti virkailijansa ja he toivat Sarahin kuninkaan luokse. Ja Sarah tuli Abimelekin taloon ja kuningas näki, että Sarahi oli kaunis ja hän miellytti häntä valtavasti. Ja hän lähestyi häntä ja sanoi hänelle, mikä on tuo mies sinulle, jonka kanssa sinä tulit meidän maahamme. Ja Sarah vastasi ja sanoi, hän on minun veljeni ja me tulimme Kanaanin maasta asumaan, mistä vain voisimme löytää paikan. Ja Abimelek sanoi Sarahille, katso minun maani on sinun edessäsi, aseta sinun veljesi mihin tahansa osaan tätä maata, mikä sinua miellyttää. Ja on meidän velvollisuutemme korottaa ja ylentää hänet koko maan kansan yläpuolelle, koska hän on sinun veljesi. Ja Abimelek lähetti hakemaan Abrahamia. Abraham tuli Abimelekin luo. Ja Abimelek sanoi Abrahamille, katso, minä olen antanut määräykset, että sinua on kunnioitettava, kuten sinä haluat sinun siskosi Sarahin tähden. Ja Abraham lähti kuninkaan luota, ja kuninkaan lahja seurasi häntä. Illan aikaan, ennen kuin ihmiset menevät maaten lepäämään, kuningas istui valtaistuimellaan, ja syvä uni lankesi häneen. Ja hän makasi valtaistuimensa päälle ja nukkui aamuun asti. Ja näki unta, että Herran enkeli tuli hänen luoksensa, ulos vedetty miekka kädessään. Ja enkeli seisoi Abimelekin yllä ja toivoi surmaavansa hänet miekkansa kanssa. Ja kuningas järkyttyi unessaan ja sanoi enkelille, mistä minä olen tehnyt syntiä sinua vastaan, että sinä tulet surmaamaan minua miekkasi kanssa. Ja enkeli vastasi ja sanoi Abimelekille, katso, sinä kuolet naisen vuoksi, jonka toit eilisiltana huoneeseesi, sillä hän on naimisissa oleva nainen, Abrahamin vaimo, joka tuli sinun taloosi. Nyt siksi palauta sille miehelle vaimonsa, sillä hän on hänen vaimonsa. Etkä sinä saa ottaa häntä takaisin,
tiedä, että sinä tulet totisesti kuolemaan, sinä ja kaikki sinulle kuuluva. Ja siinä yönä oli suuri huuto filistealaisten maassa. Ja maan asukkaat näkivät miehen hahmon seisovan paljastettu miekka kädessään. Ja hän löi maan asukkaita miekalla. Todella hän jatkoi heidän surmaamistaan. Ja Herran enkeli löi koko filistealaisten maata sinä yönä, ja oli suuri sekasorto sinä yönä ja seuraavana aamuna. Ja jokainen kohtu pysyi suljettuna, ja kaikki heidän toimensa. Ja Herran käsi oli heidän päällänsä Sarahin, Abrahamin vaimon tähden, jonka Abimelek oli ottanut. Ja aamulla Abimelek nousi kauhuissaan ja sekaannuksesta ja valtavassa pelossa. Ja hän lähetti ja kutsui palvelijansa sisään. Ja hän kertoi hänen unensa heille. Ja kansa suuresti pelkäsi. Ja eräs mies oli seisomassa kuninkaan palvelijoiden joukossa, sanoen, oi suvereeni kuningas, palauta vaimo miehellensä, sillä hän on hänen aviomiehensä. Sillä samoin tapahtui Egyptin kuninkaalle, kun tämä mies tuli Egyptiin. Ja hän sanoi vaimoaan koskien, hän on minun siskoni, sillä sellainen on hänen tapansa tehdä. Kun hän tulee asumaan maahan, jossa hän on muukalainen. Ja Faarao lähetti ja otti tämän naisen vaimoksi, ja Herra toi hänen päällensä ankaria vitsauksia, kunnes hän palautti vaimon aviomiehelleensä. Nyt sen tähden, oi suvereeni kuningas, tiedä mitä tapahtui eilisiltana koko maassa. Sillä tapahtui hyvin suuri tyrmistys ja suuri tuska ja valitus, ja me tiedämme, että se tapahtui naisen tähden, jonka sinä otit. Nyt sen vuoksi palauta tämä vaimo aviomiehensä luokse, ettei meille lankeaisi niin kuin Egyptin kuninkaalle ja hänen alamaisilleen, ja ettemme kuolisi. Ja Abimelek kiirehti ja kutsui ja sai Sarahin kutsuttua, ja hän tuli hänen eteensä, ja hän sai Abrahamin kutsua, ja hän tuli hänen eteensä. Ja Abimelek sanoi heille, mikä on tämä teko, minkä olette tehneet sanomalla, että olette veli ja sisko. Ja minä otin tämän naisen vaimoksi. Ja Abraham sanoi, koska minä ajattelin, että kärsin kuoleman vaimoni tähden. Ja Abimelek otti lammaskarjaa ja nautoja ja miespalvelijoita ja palvelijattaria ja 1000 hopearahaa. Ja hän antoi ne Abrahamille. Ja hän palautti Sarahin hänelle. Ja Abimelek sanoi Abrahamille, katso, koko maa on sinun edessäsi. Asetu siihen asumaan, minne vain valitset. Ja Abraham ja Sara, hänen vaimonsa, lähtivät kuninkaan läsnäolosta kunniassa ja arvostettuina. Ja he asettuivat maahan peräti Gerariin. Ja kaikki filistealaisten maan asukkaat ja kuninkaan palvelijat olivat edelleen tuskissaan. Ja vitsauksesta, jonka enkeli oli tuottanut heidän päällensä koko yön Sarahin tähden. Ja Abimelek lähetti Abrahamille sanoen, rukoile nyt sinun palvelijoittesi puolesta. Herraa sinun Jumalaasi, että hän poistaisi tämän
kuolevaisuuden meidän joukostamme. Ja Abraham rukoili Abimelekin ja hänen alaistensa puolesta, ja Herra kuuli Abrahamin rukouksen, ja hän paransi Abimelekin ja kaikki hänen alamaisensa.